Hyvä päivä. Onks tää nyt joku immortali? Tämä on Casio erittäin tyylikäs Electronic Musical Instrument. Kuten näette, puuttuu näppäimiä. Laitamme koerin päälle. Saamme ääniä. Saamme. Kai kohta lähtee joku kauhe piilutus. Voin tästä pistää. Anteeksi, tuo on vähän. Tää on myös vibrato. Siis tää toimii vibranakin vai? Kyllä. Kuuntele äänen muoto. Vibra. Tämän soitin käymään kunnallislautanen. Mä nyt sitä uimahypyn. Tänne askeleen hieron päältä. Niin, sä siis asut täällä jossain mettässä Kyllä. sit vai? Täällä minulla on oma pesä. Jaa. Täällä näette vessani. Tässä. Erittäin hyvästi muotoiltu kivi. Demonstramme tätä toimintaa. Jätös putoaa ja vieri suoraan jätekommioon. Onks tää sun... On, täältä löydämme myös paperia, mikä tarvitsemme. Käytät vaan lehti. Täällä naisten on tällainen pehmeä pukatuoli. Ja heillä on myös oma paperi. He tarvitsevat tunnella paperia enemmän, joten täältä löytyy sitä varten. Onks täällä saunakin jossain? Vai mikä tänne? Täältä löytyy sauna. Homma toimii siten. Tässä paistamme puita aivan helvetissä. Pääsemme istumaan. Tästä heitämme löysää kiville. Jos tuulen suunta on oikea, lämpö tulee juuri tänne. Demonstroin tätä. Jolloin vesihöyryt siirtyvät kivistä tänne ja koemme saunan lämmön. Mikäli sää suosii, alasin kasautunut vesilammikko. Voimme tehdä uimahypyn vesilammikkoon. Ja täällä niinku pärjää ilman sähköä jo. Metsästä löytyy, mikäli tarvitsemme sähköä, meiltä löytyy akku. Tätä on yleensä käytetty tämän veden lämmittämiseen, mitä tässä on. Jaa. Missä vesi on? No, toi on täältä tuotivat. Jaa. Meiltä löytyy myös tykinkuivaustylinen. Tässä näette. Tähän voimme riputtaa kuivumaan. Ja mikäli käymme kaupassa, meiltä löytyy melkein valmis ostoskärry. Pistämme näin. Pujotamme tästä läpi jonkinlaisen puun, jolloin on ostoskärry. Eiks niillä mitään muuta käyttöä sit oo? On. Nämä toimivat myös silerauskuluttajille. Ai voiks täällä kalastaakin jossain vai? Ei. Mitä nää puhelinlinjat täällä on? Niistä puhumme myöhemmin. Tässä näette, asetamme kalat sitilöille. Voimme silerata ne siinä. Ja mikä parasta, nostamme koko komeuden vaikka kiukaan päälle. Se on kalat paistuvat erittäin murjaksi. Kaipaa. Mikä tää keppi on? Tää. Näyttää kävelykepiltä. Jos tässä tulee vanhempia ihmisiä, voivat käyttää. Jos tässä tulee vanhempia ihmisiä, voivat käyttää tätä keppiä kävelykeppiä. Yritätkö te murhata niitä? Ei. Se oli vikakappale. Viimeinen vai viallinen? Mikäli saamme roskia, meillä on oma roskisasema. Tänne keräämme kaikki luontoon, emme heitä mitään. Mikäli
on luonto suosii tänne kulmiin myös vesiasemana. Että se on juotavaa. Ja tämä juotava oli nimeltään mitä? Coca-Cola. Heitit sinne tohon noin. Täältä voitte ihailla tätä lomakeskusta, eli taloani, eli asumispaikkaani. Täältä sen näkee kokonaisuutena sitten. Siellä näette yntikan, saunan, pyykkitelineen, tätä kaiken. No mikä tää juttu on? Täällä on paljon nähtävää. Niin, mutta miten ne autot ja kerrostalot tuo? Ne ovat vain koristeita. Ne tuovat kaupunkisiidistä tähän metsään. Onko se niinku tällainen iso juliste vaan? Ei vaan ne on oikeassa taloja, mutta niitä ei asuta. Ajaa. Täällä löytyy myös kiipeilypuu, koska sinne pääseminen on vähän hankalaa. Mikä toi iso kivi tuolla on? Sillä on erittäin suuri tarkoitus mennä lähemmäs. Vähän tuoksuisi käryneen. On. Tämä on tämmönen yleinen kokoontumispaikka. Täältä löytyy olutpullo. Istumme täällä. Istumme penkeillä. Paikan johtaja, eli minä. Istuu olutpullo kädessä vai? Hän istuu täällä. Tarkkailee näkymiä. Täältä hän valvoo, eli minä valvon koko lomakeskuksen toimintaa. Yleensä iltaisin paikan lapsivieraat istuvat ympärillemme. Kerron heille tarinoita. Suuria tarinoita, mitä olen kokenut tällä matkalla. Tuon myös olutta.